tryffelit sätkille ruokaa? Laita tryffelille myös ruokaa. Joo, niin kuin joka aamu. Joo, odota nyt tryffeli. No niin, se sitten. Onko Iska taas töissä? Valitettavasti. Jos Kivöys ei saisi aina töissä. Mä en muista milloin viimeksi mä olisin nähnyt sen. Niin, mutta me tarvitaan rahaa esimerkiksi ruokaan, sähköön ja veteen. No kyllä mä sen nyt ymmärrän, mutta silti meillä on pitkään aikaan nähty. Heippa, kivaa koulupäivää! Joo, moikka! Tiskataan. Milla jätti tonne? Vitsetko Milla jätti taas tommoisen? Milla, mikä on? Onneksi huomenna on viikonloppu. Ei tarvitse mennä kouluun. Nyt mä voin vaan katsoa telkkaria ihan rauhassa. Milla, nyt herätys! Mitä nyt? Nyt on viikonloppu. Juniorilla on ähky.